7. lähtö päättää Toto 6-5. Aloittaa Toto 4. Jaan Duon toinen osa lähtöryhmää kylmäverisille 2000 metriä pois numero 10 Hepori. Lop Shoe, Toto 6, Fem Spelit, Sista, Avdelings, Darkenser, Du Andrauk, Toto Fyra, Första, Struke numero Tiu. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähti hyväksytään 1 Lassikko, 2 Jonna Nemiriuttuus ja keskeltä 6 Tiksa avaavat kovaa ja vielä ulkoa 8 Elmoori. Mennään ensimmäiseen karteeseen ja 6 Tiksa havittelee johtopaikkaa, pääsee kärkeen 1 Lassikko johtavan kantaan. Ulkoa tulee 8 Elmoori, etenee nyt johtavan rinnalle. Ollaan kartumassa ensimmäistä kertaa takasuoralle. 2 Jonna Nemiriuttuus kääntää kolmanteen sisälle. Näin 4 Saaga S-taivaltaa toista rataa toisena, sitä kertaa 3. 5 Topper. 3 Keisar toista rataa seuraavana, takana on 1 B Vilunki, sen sisäpuolella 9 Suikurilla ja toista rataa viimeisinä 7 Tesantti 12 Vihte. Avauspuolikas, mennään aikaan 21.5, kesäisiä vauhteja mennään ja 1,5 kierrosta matkaa maaliin, kolmannelta laukkaa 5 Topper ja kärkipaikkaa havittelee ahnaasti 8 Elmori ja se irtoaa numerolta 6 Tiksa, kun 1400 metriä matkaa maaliin. 10 metriä kärki kaksikosta tulee 1 Lassikko, sen rinnalla 4 Saaga S, 3 Keisar on toisessa ulkona. Keisar on kakkosuosikki ja Saaga S suosikki tähän Toto 6-5 päätökseen. Ollaan kartumassa etusuoralle ja 6 Tiksa kääntää johtavan rinnalle, kärjessä jatkaa 8 Elmoori. 4 Saaga S saa näin paikan uudemman kerran toisesta ulkoa ja 1000 metrin välejäksi saadaan 23.5. Hyvää vauhtia on pidetty 1000 metriä, lähdetään viimeiselle kerrokselle 1 Lassikko, seuraa johtava, 3 sisällä 2 Jonna Nemiriuttuus, 3 Keisar, 3 sulkona, 4 sulkona B Vilunki numero 11, sitä seuraa toista rataa lähdön 3 suosikki 7 Tesantti ja porukan päättää 12 Vihte sisärataa pitkin. 5 Topper on edennyt neljänteen sisälle. Toisella väsyy 6 Tiksa, näin johtavan rinnalle on kiertänyt 4 Saaga S, 3 kiertää myös jo 3 Keisar, se etenemään saman tien kärjärinnalla 3. 11 B Vilunki seuraa Keisaria kirissä, 2 Jonna Nemiriuttuus on päässyt nostamaan toiseen ulos. Takasuoraan mennään, 3 rinnan mennään ja kärki troikalle, 3. puolikas aikaan 29.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 8 Elmoori johtaa, 4 Saaga S prässää, 3 Keisari hehkuttaa 3, 2 Jonna Nemiriuttuus on toisessa ulkona. Keisaria seuraa 3. 11 B Vilunki ja sen kannassa puolestaan 7 Tesantti. 5 Topper on edennyt nyt toiseen ulos, kun 2 Jonna Nemiriuttuus on kääntänyt johtavan kantaan. 8 Elmoori jatkaa kärkipaikalla, sitä hiilostaa 4 Saaga S ja 3 Keisari on kolmannella. Sen takana on puolestaan 11 B Vilunki ja tätä kiertämään 4.7 Tesantti. Kaadutaan loppusuoralle ja tasainen nippu hevosia tulee tasaisesti. 4 Saakas on siirtynyt kärkeen. 3 Keisar heittää kuitenkin haastetta. 5 Topper tuikkaa sisältä ulkoa. 7 Tesantti on saanut loikkarin päälle. Kirii vahvasti ja kirii. 1. 4 Saakas, 2. 3 Keisar, 3. 1. on 7 Tesantti. Viimeiset 500 metriä, 25.5, Sista Fem 100 meter, Juku Fem Fem. Seuraavan lähdön 8 esittelyyn 8 minuuttia. Otta minun tarjottiin de Filering Lop Otto. Lähdön 7 voittajaksi vahvistettu 7 Tesantti, 25.5 voittotulos.
Ja se Hannu on näköjään alkanut ihan asiakseen ramppaamaan täällä Vermon voittajakehässä. Ainakin tänään tuntuu siltä. Tuossa tapahtumia loppujen lopuksi riitti aika lailla. Miten oli teidän kannalta ne keskeiset tapahtumat Esantikossa? No, olin kovin tyytyväinen, kun siellä ajettiin reipasta siellä keulapäässä ja me oltiin siellä hyvin händillä kyllä toisella rataa. Ja kyllä siellä oli hyvän tuntunen kyllä koko ajan käteen siellä takana. Mitä olet kaiken kaikkiaan tykännyt Tesantin viimeaikaisista esityksistä? Osasiko se ennakoida sellaista, että noinkin kovia päänahkaa otetaan tänään? No kyllä se aivan viimeistä starttia lukuun ottamatta, silloin oli Porissa oli oikein raskaat olosuhteet, niin siinä ei ollut aivan paras, mutta niin, muuten on tehnyt kyllä viimeiset juoksut aivan oikein hyvät jo, ja sitten nämä pakkaskelit, niin tuntuu kyllä, että sille sopii oikein hyvin. Toivotaan, että tästä lähti sitten talven kunniaksi putkikäyntiin. Onnittelut jo tästä. Kiitos. Lähdön 7 voittaja on numero 7, Tesantti. Olavi Romppainen on Tesantin kasvattaja Tesantti Talli Laihialta, omistaa ja Hannu Hietanen ohjasti ja valmentaa. 25.5 oli voittoaika ja Hannu Hietaselle jo toinen voittoputkeen Vermosta. Voittaja onnittelemassa Anja Hallberg, Kirsti Koivisto ja Maritta Iso-Aho. Lämpimät onnittelut voittajalle. Vahvistetaan lähdön 7 tulojärjestys. Se on 7-4-3. Sju, fyra, tre, ordningsfölje ni mål. Esittelyyn aikaa 4 minuuttia. Defilering om 4 minuter.